Mitä nyt, Knut? Löysitkö jotain? En tiedä. Tuntuu vain siltä, ettemme ole yksin täällä. Täällä on 3 tunnelia. Minkä me valitsemme? En tiedä. Olet johtanut meidät jo moneen kuolinansaan. Stella, Knut tekee parhaansa. Mietin nyt. Sinulla on loistava hajuaisti. Se on tämä. Oletko varma? Uskokaa vain minuun. Jeesus, saatana! Vittu, ei mikään mene saatana kohtuudella. Jäi saatana jäätyy vaan tällä, kun ei vittu täällä saatana. Tulisi ite laittamaan saatana huoltoukon. Olen poikki. Saatana. Voi Jeesus, miten laitetaan. Uskokaa vain minuun. Niin varmaan. Älä minua syytä. Tämä paikka on täynnä hajuja. Hetkinen, tunnen tuon löyhkän.